Mun puheenvuoroni olisi seuraavaksi koskien nyt sitten näitä rokotusasioita, ja Terhi on, haluaa näyttää, että THL:n sivulta löytyy nyt tartuntatauti lain muutoksesta myös rokottaminen aihesivulta materiaalia, ettei tarvii mennä tuon minun jo haukkumani pitkän linkin ja ketjun kautta sinne mitä tuota meidän yksikössä on tässä asiassa ohjeita laadittu. No niin, eli rokottaminen sivulle on myös nostettu tartuntatautia laki ja rokotukset, joten tämä löytyy myös täältä. Mutta asia on koottu myös infektiotaudeista, pääsee näppärästi, eli ristiin linkittelemme toki. Ja nämä ohjeet täydentyy. Ja esimerkiksi eilen oli tämmöinen valtakunnallisen opiskeluterveydenhuollon verkoston kokous, jossa käytiin läpi tätä rokotusasiaa nimenomaan opiskeluterveydenhuollon kannalta. Ja sovittiin, että ohjeistus sitten, kun se alkaa olla niin kuin siinä kunnossa, että se kannattaa lähettää nähtäväksi, niin jaetaan heidän kanssa ja heillä on mahdollisuus kommentoida niin kuin ihan suoraan opiskeluterveydenhuollon toimijoina. Ja mietinpä tässä nyt ääneen, että tarvitsisiko sitä työterveyshuoltoakin tähän niin kuin työntekijöiden rokotussuojan tarkistuksiin ja soveltuvuuden arvioon vielä sitouttaa jollakin eri tavalla, ettei se menisi vain meidän ikään kuin oman porukan ohjeistuksella, vaan myös työterveyshuollolla olisi tähän niin kuin näkemys. Ihan lyhyesti pari asiaa, niin kuin lakityöryhmässä tuli varmaan monen kertaan ilmi, niin mä olen lastenlääkäri enkä juristi, että mulla on joitakin tiettyjä rajoitteita tähän mitä minä kuvittelen ymmärtäväni laista. Mä käyn lyhyesti läpi nämä pykälät, ja tässähän nämä kiinnostuksen kohdat totta kai on nyt lähinnä se henkilökunnan ja opiskelijoiden rokottaminen potilaiden ja asiakkaiden suojaksi, mutta kerronpa nyt nämä muutkin pykälät äkkiä läpi. Eli tämä kansallinen rokotusohjelma, sen sisältö- ja kohderyhmät määräytyy sosiaali- ja terveysministeriön nytten rokotusasetuksen kautta. Eli ennen vanhaan siinä oli myöskin tämä raskauden aikainen seulonta, mutta nyt tätä on niin kuin teknisesti eriytetty niin, että tämä on ihan puhdas rokotusasetus, jonne on koottu myöskin sieltä tartuntatautiasetuksen puolelta nämä pari rokottamista koskevaa asiaa. Eli rokottaminen on vapaaehtoista ja se on aina maksutonta. Ja tämä on sellainen, mistä me ollaan väännetty kättä nyt, kun erilaiset apteekit ja yksityiset toimijat haluaisivat kovasti alkaa käyttää kansallisen rokotusohjelman rokotteita tämmöisenä ilmaisena sisäänheittotuotteena, ja he voisivat sitten periä maksua siitä rokottamisesta. Ja tämä ei ole lainmukaista, ja me ei tätä niin kuin oikein sallittaisi, ja tästä on paljon keskusteltu, että pitäisikö meidän antaa rokotteita yksityiselle sektorille ilman, että niiden käyttöä vahditaan. Ja tähän asti tulkinta on ollut, että ei anneta, vaan kunta vastaa siitä, että kansallisen rokotusohjelman rokottaminen toteutuu niin kuin lain mukaisesti ja kunta saa ne rokotteet, ja jos kunta ulkoistaa toimintaa, niin se on sitten kunnan vastuulla tapahtuvaa. Sitten tässä on nämä muut vapaaehtoiset rokotukset työterveyshuollossa ja terveyden ja sosiaalihuollon toimintayksiköissä. Tässä on siis pari tärkeää asiaa. Yksi on se, että tämä myös muiden kuin rokotusohjelman rokotteiden antaminen on kunnan tehtävä. Eli jos ihminen tarvitsee sairausriskinsä tai matkansa tai jonkun muun takia rokotteita, niin hän voi mennä kunnalliselle puolelle ja pyytää niitä antamaan. Eli kunta ei saa ohjata yksityiselle ja sanoa, että mene sinne. Tietysti tämä työnantajan velvoite suojata työntekijöitä säilyy ihan ennallaan, siinä ei ole muutosta. Ja tuo pandemiarokotusasia tässä näin, eli
Valtioneuvosto voi päättää, että myös yksityisen sektorin pitää osallistua siihen pandemiarokotteen antoon, mutta tämähän tietysti on niin kuin poikkeustilanne. Ja rokotusten ottaminen on osa työaikaa, jos ei ole kaikille ollut selvää, niin näin se nyt on. Puolustusvoimien ja rajavartiolaitoksen rokottaminen oli ennen STM:n aina 8 vuodeksi tekemällä päätöksellä toteutettavaa. No nyt se on siirretty sinne rokotusasetukseen tämä sisältö, ja laissa on tätä koskien nyt sitten pykälä, eli tämä on tavallaan sitä hallinnon keventämistä lähinnä tässä yhteydessä. Tuossa on nuo rokotteet lueteltu, ja tuo puutiaisaivotulehdus on tässä nyt se uusi asia, eli niillä alueilla ja niillä sen kaltaisessa varusmiespalvelussa, jossa luonnossa paljon liikutaan kesäaikaan, niin rokottaminen on nyt sitten mahdollista. Ja tämä on myöskin vapaaehtoista, tämä PV-rokottaminen, toisin kuin aikaisemmin, kun se oli pakollista, mutta käytännössä vapaaehtoista. No sitten tämä pakollisen rokotuksen pykälä, josta on varsinkin rokotuksia vastustavat tahot olleet kovin innoissaan, niin tämä ei nyt millään tavalla liity tähän tuhkarokko yleisvaaralliseksi tartuntataudiksi muutokseen asetuksessa. Eli tämä on ollut aina tämä pakollisen rokottamisen mahdollisuus, ja täällä on aina tarkoitettu näitä isorokkoa tai tuomiopäivän tilanteita, jolloin se valtioneuvoston päätöksellä voitaisiin ottaa käyttöön. Mutta minä en ole tietoinen minkäänlaisesta salajuonesta, jolla yhtäkkiä nyt oltaisiin mitään niin kuin pakollista rokottamista Suomeen tuomassa. Rokotehankinta-asiat on olennaisesti ennallaan. STM päättää, THL sitten huolehtii toimeenpanon. Rokotusten vaikutusten seuraaminen ja haittavaikutusten ja niiden epäilyjen selvittäminen on THL:n tehtäviä. Ja nyt sitten uusi lainsäädäntö antaa erittäin vahvan mahdollisuuden hankkia tietoja ja yhdistää rekistereitä niin, että tämä on niin kuin mahdollisimman nopeasti ja kattavasti mahdollista. Haittavaikutusten ilmoittamisen suhteen yhtenäistetään niin kuin lääkkeiden ilmoitusmenettelyn kanssa, eli tämä siirtyy THL:ltä, tämä haittavaikutusilmoitusten vastaanottokäsittely Fimealle, ja samassa yhteydessä tämä muutetaan vastaamaan lääkelakia, eli tämä sanamuoto menee nyt niin, että on oikeus ilmoittaa mahdollisesta tai todetusta haittavaikutuksesta, ja tämä oikeus on periaatteessa kaikilla. Aikaisemmin se oli velvollisuus, ja se oli THL:lle, nyt se on oikeus, ja se on Fimealle. Totta kai toivotaan, että näitä ilmoituksia tehdään, ja ehkä hyvä huomata, että näiden haittavaikutusilmoitusten niin kuin primäärifunktio on se, että ne on signaaleja, jotka pitää sitten tutkia. Eli onko rokotteeseen liittyvä aiemmin tuntematon turvallisuusongelma vai ei. Mutta että pelkän ilmoituksen perusteella niin harvoin tämmöisiä johtopäätöksiä voi lähteä vetämään. Tuo mä oikeastaan sanoinkin, eli THL vastaa rokotteiden jakelusta, ja tällä hetkellä me jaetaan julkisen terveydenhuollon lääkejakelukeskuksiin ja sairaala-apteekkeihin, joita on, korjatkaa mua, jotakin 80 tällä hetkellä. No miten tämä sote-uudistuksen lääkejakelukuvion muuttuminen tähän vaikuttaa, niin enpä tiedä, mutta että on kohtuullisen luottavainen, ettei kukaan muukaan tiedä vielä tällä hetkellä. Eli tullaanko me jakamaan näitä laajemmin esimerkiksi yksityiselle sektorille jossain vaiheessa, niin tämä jää nähtäväksi. Ja tuo, mikä on nyt sitten edelleen työnantajan velvoite rokottaa työntekijöitä, jotta he ovat suojassa erilaisilta biologisilta uhilta, kuten rokotteilla estettäviltä taudeilta, ja mikä on sitten tätä potilaiden ja asiakkaiden suojaamiseksi annettavaa rokottamista, niin tämä on hyvä kysymys, ja mä
tähän nyt sitten jonkun verran kohta palaan. Rokotusasetuksessa ne uudet asiat oikeastaan on toi vesirokkorokotukset, jotka alkaa siis näillä näkymin syyskuussa, ja puutiaisaivotulehdusrokotusten laajennus. Ja tässä, tai oikeastaan molemmissa, meillä on rokotehankinta tällä hetkellä käynnissä, ja pyritään siihen, että ensi viikolla voitaisiin solmia nämä toimitussopimukset, ja aikataulu sitten varmistuu tai täsmentyy. Ja niin kuin tiedätte, niin vuoden vaihteessa me saatiin rahat, ja nämä julkiset hankinta vie vaan kerta kaikkiaan aikaa, eli sen takia me ollaan nyt tässä vaiheessa. Tavoite oli se, että tuon TBEn suhteen, joka siis Ahvenanmaalta laajenee nyt Paraisiin ja Simoon ja osin sinne puolustusvoimiin, niin me päästäisiin nämä kuntalaiset rokottamaan nyt huhtikuussa, tai Parainen ja Simo rokottaa kuntalaiset. Ja sitten, koska tämä koskee myös niitä 4 viikkoa luonnossa liikkuvia kesäasukkaita, niin heidän rokotusten suhteen mä olettaisin, että me saadaan riittävästi rokotteita sellaisella aikataululla, että siihen hommaan päästään toukokuussa. Mutta me joudutaan vähän tätä porrastamaan sen takia, että nämä rokotetoimitukset kerta kaikkiaan ei tule sellaisella aikataululla, että kaikki olisi kerralla mahdollista. Sitten edelleen täällä asetuksessa on, tuo puolustusvoimista oli puhettakin, niin sitten rokotukset tartuntatautiepidemioiden torjumiseksi. Ja tässä nyt ehkä se uutinen teille on se, että meillä on siis A-hepatiittirokotteita varastossa, jos teillä sairaanhoitopiirialueella tai kunnan-alueella on A-hepatiittiepidemia ja te näette sen rokottamisen järkevänä, niin ottakaa yhteyttä, me voidaan usein auttaa. Ja me ollaan hankkimassa nyt, ja meillä on myöskin meningokokki ACY-V-rokotetta varastossa. Se, mitä me ollaan tekemässä, me hankitaan meningokokki B-rokotetta. Ja nyt Niinisalossa oli meningiitti tässä jonkun aikaa sitten. Ja jos tällainen ryväs tulee, niin sitten lähdetään yhdessä pohtimaan, että kannattaisiko siinä sitten tupa tai laajempi joukko rokottaa. Mutta että tämä on tosiaan nyt tämän asetuksen myötä ihan mahdollista. No sitten tämä, mistä nyt on käyty paljon keskustelua, tämä on New York Timesin näkemys asiasta. Ja mun mielestä tämä vähän lähtee väärälle raiteelle tämä keskustelu, jos mennään siihen, että onko tämä pakkorokottamista vai ei. Että musta tämä on niinku osa potilasturvallisuutta, ja tää on, me monilla eri tavoin yritetään suojata niitä asiakkaita ja potilaita. Ja musta tämä rokottaminen pitää nähdä siinä kontekstissa, että tämä on yksi keino, ja valitettavasti ne kaikki muut keinot ei aina riitä, eli rokottamisella on oma roolinsa siinä. Ja tämä lakitekstin te toki niin kuin kaikki tunnette, mutta että kun tätä nyt lähtee menemään niin kuin tarkkaan läpi, niin täällä on aika paljon sellaista, mistä toivoisin keskustelua. Eli ensinnäkin asiakas- ja potilastilat, Asko ja Pekka tähän jo viittasikin, niin näähän on siis työnantajan pitää määrittää nämä. Eli se terveydenhuollon tai sosiaalihuollon toimipisteen pitää määrittää ne potilas- ja asiakastilat. Ja nyt se on tullut kysymyksiä, että koskeeko tämä kirjastoa tai koulua tai jotain muuta. No ei koske, koska ne ei ole niin kuin sote yksikön tiloja. Ja tämä määrittäminen pitäisi tehdä niin kuin lääketieteellistä asiantuntemusta, eli teitä apuna käyttäen. Ja nimenomaan ne tilat, joissa hoidetaan näitä tartuntatautia vakaville seuraamukselle alttiita. Ja mä kohta palaan siihen, ketä ne mahtaisi olla. Tuossa on noi rokotteet ja tuhkarokko. Tällä hetkellä kattavuus on jossain 95% luokkaa, aikaisemmin vähän korkeampi. Väittäisin, että tällaisia niin kuin alle 40-vuotiaita rokottamattomia on aika vähän. Ja taas sitten yli 40-vuotiaita tai yli 45-vuotiaita, jotka ei ole sairastanut tuhkarokkoa, on myöskin aika vähän. Eli tämä tuskin nyt ihan hirveitä rokotusrumpaa aikaan saa. Vesirokossa 2% aikuisista ei ole sairastanut. Sama juttu, ei mikään hirveä ponnistus rokottaa niitä, jotka eivät tiedä.
tämäkin on yksi sellainen linjattava asia mun mielestä. Jos henkilö sanoo, että hän on sairastanut vesirokon, niin mun mielestä siihen pääsääntöisesti uskotaan eikä lähetä mittaamaan vasta-aineita, mutta mä tiedän, että joissakin sairaaloissa on mitattu. Ja en nyt näkisi ainakaan tämän lain mukaan sitä niin kuin järkevänä toimintana. Jos se haluaa jotenkin kohdentaa johonkin niin hematologia- tai onkologia-yksikön työntekijöihin, niin totta kai se on niin kuin toimipiste tämän sitten viime kädessä päättää ja määrää. Hinkuyskän suhteen laki siis perusteluissa sanoo, että alle 1-vuotiaita hoitavat yksiköt olisivat sellaisia, joita tämä koskisi. Ja influenssastahan tulee totta kai se suurin niin kuin rokottamisen rumba ihan ylivoimaisesti. Opiskeluterveydenhuollon on huolehdittava, että harjoitteluun osallistuvalla opiskelijalla on vastaava rokotussuoja. Ja tästä käytiin eilen paljon keskustelua, että mitä tämä käytännössä sitten tarkoittaa. Mikä on oppilaitoksen rooli tässä esimerkiksi? Onko sillä mitään roolia? Onko se opiskeluterveydenhuolto, joka antaa sen tiedon sitten sinne harjoittelupaikkaan, kun opiskelijat hankkii niitä paikkoja itse, ei ne mene välttämättä oppilaitoksen kautta ollenkaan. Ja sitten edelleen tämä sitten hieman kryptinen, tämä tiedon saannin tai antamisen oikeus, niin tässä opiskeluterveydenhuollon puolella kuulemma käytäntö on pääsääntöisesti tällä hetkellä se, että kun henkilö aloittaa opinnot sote-oppilaitoksessa, niin häntä on jo siinä kirjeessä, kun hän tai informoidaan opiskelusta, niin sanotaan, että hanki omat rokotustietosi ja tuo ne mukaan sitten ensimmäiselle opiskeluterveydenhuollon käynnille. Ja siellä ne sitten jonkunlaiseen, ja tässä on monta eri mallia, rokotustodistukseen tai passiin kirjataan. Ja sitten nämä opiskelijat on sen passin kanssa, kun ne on mennyt työharjoitteluun, niin ne on näyttänyt sen, että katsokaas, minä olen rokotettu. Ja en mä nyt oikeastaan näkisi niin kuin syytä, miksi se ei voisi toimia näin jatkossakin. Mutta toki pitää huomioida, että siis on mahdollista antaa tiedoksi se oma rokotusstatus, mutta pakkoa siihen ei ole. Ja jos näin ei tee, niin silloin se on sen opiskeluterveydenhuollon ja kuvittelisin työterveyshuollon tehtävä sitten tämä soveltuvuus arvioida. Mutta mä en usko, että kukaan meistä haluaa sitä, että opiskeluterveydenhuolto tai työterveyshuolto kirjoittaisi joka vuosi jokaiselle työntekijälle tai opiskelijalle jonkun soveltuvuustodistuksen. Siitä tulee ihan valtava työmäärä. Eli kyllä mä olettaisin, että pääsääntöisesti tässä kuitenkin toimitaan sen henkilön itsensä ilmoittavien tietojen perusteella. Mutta koska tämä on niin herkkä asia, niin mä luulen, että me ei oikein voida suosittaa ainakaan kauhean vahvasti tällaista toimintatapaa, koska silloin me saadaan ammattiliitot niskaan, koska me rohkaistaan ihmisiä kertomaan omia terveystietojaan taholle, jolla ei niin kuin automaattisesti tätä oikeutta ole saada. Eli mitä me ehdittiin tätä vähän tänään puhua, niin ehkä me voitaisiin tämmöisiä aiemmin hyvin toimivaksi havaittuja malleja esitellä, mutta että mun mielestä me ei ehkä ihan hirveästi lähdetä sanomaan, että näin pitää tehdä, mutta tästä voidaan keskustella. Sitten edelleen, no tuossa on noin lain niin kuin luettelemat esimerkit, mutta että tuossa Pekka Kose oli vain joku mainitsi, että no mites kehitysvammaiset esimerkkinä. Siis varmasti on muita ryhmiä ja nyt sitten teidän pitää sitä määrittelyä tehdä ja mä luulen, että toive olisi, että mekin vähän sitä määrittelyä tehtäisiin, eli suurin piirtein samanlaisista ryhmistä puhuttaisiin niin kuin kaikissa tai kaikilla alueilla, kaikissa sote-toimipisteissä. Eli että me voidaan kasvattaa tuota listaa, mutta että viime kädessä se päätös on aina kuitenkin siellä paikan päällä. Eli ketä te laskette näihin niin kuin erityisen riskissä oleviin potilaisiin.
Toi on mun mielestä itsestään selvää, että kyllä me nyt uskotaan ihmisiä, että ei tässä mitään hirveätä valvontakoneistoa ja kuulusteluja ja verikokeiden tutkimuksia kannata lähteä tekemään. Et tavoitehan on se, että me parannetaan niinku aiempaa tilannetta, mutta että en mä näkisi, että niinku tästä voi siirtyä yhtäkkiä sellaiseen valtavaan kontrollitilanteeseen, missä kaikki pitää olla verifioitu ja dokumentoitu ihan viimeisen päälle. Eli mä olisin sitä mieltä, että jos nyt syntyy joku semmoinen epäily, perusteltu epäily, ja on halua ja tarvetta lähteä asiaa selvittämään, niin se lain mukaan on mahdollista, mutta että kannattaako siitä tehdä rutiinikäytäntöä, niin epäilen. Edelleen eilen tuli puheeksi, ja tämä on mun mielestä tärkeä pointti teidänkin pohtia, että miten pitkälle tässä mennään. Eli meillä on paljon erilaisia työntekijöitä ja ammattiryhmiä, jotka käy vaihtamassa hanan siellä vastasyntyneiden teho-osastolla. Niin tarviiko niillä nyt se hinkusuoja olla kunnossa vai ei? Meillä on legio erilaisia sosiaalialan opiskelijoita, jotka käy katselemassa sairaalassa, että tältä täällä näyttää. Tarviiko niitä kaikkia olla rokotettu kaikkia tauteja vastaan? Eli mihin se raja vedetään? Että onko se yksi päivä sairaalassa, niin pitää olla rokotettu. Onko se yksi viikko, onko se yksi kuukausi? Et mikä siinä nyt on se niinku rajanveto? Ja ainakin työntekijöiden puolella, niin kyllä mä, jos ottaisin tuon hinkun esimerkiksi, niin itse ajattelisin, että tämä koskisi lähinnä nyt niin kuin lastenosastojen, lapsivuoden osastojen henkilökuntaa, neuvolahenkilökuntaa, tämän kaltaisia ryhmiä, mutta se ei välttämättä ollenkaan koske koko sairaalan henkilökuntaa tai edes päivystystä, jossa saattaa käydä lapsia, mutta että pääosa potilaista on sitten aikuisia, jos on tällainen jakamaton päivystys. Ja nyt tässä tullaan siihen sitten, että no kuka ne rokotteet maksaa kysymykseen. Eli jos toimipiste kuitenkin vaatii, että kaikilla koko henkilökunnalla pitää olla hinkusuoja kunnossa, niin mä sanoisin, että tämän lain mukaan niin on perusteltua käyttää kansallisen rokotusohjelman rokotteita tässä nykytilanteessa, kun valtio maksaa rokotteet ja kunnat maksaa muun, niin nyt kuitenkin tähän niin kuin enempi tämän lain mukaisten ryhmien rokotuksiin ne ohjelmarokotteet, ja jos sitten sairaala haluaa rokottaa paljon laajemmin, niin mun mielestä nämä rokotteet pitää hankkia itse. Mutta miten tämän pystyy verifioimaan, niin enpä tiedä, ei aavistustakaan. Sitten kun niinku kaikki raha tulee samasta potista, niin sitten mä luulen, että tähän on helpompi palata ja kerta kaikkiaan vaan keskitetysti hankkia nämä rokotteet. Ja sitten tämä hurskas toive, että valitse urasi oikein, niin et joudu riitelemään asioista, joka on ihan hyvä, mutta ei auta nyt kyllä seuraavan vuoden kuluttua tilannetta vielä kauhean paljon. Seuraavat askeleet, informointia, koulutusta ja näiden tilojen määrittelyä ja sen myötä näiden henkilöstöryhmien määrittelyä ja tavoite on siis, että 1.3.2018 hommat on kunnossa, ja joka tarkoittaa, että rokottamista tullaan tekemään varmaan nyt niin kuin tästä eteenpäin, ja te saatte nämä esitykset myöskin. Mutta ottakaa nyt huomioon se, että ei meillä sitä vesirokkorokotetta ennen syyskuuta ole, että niin kuin sille ei voi mitään, että ne rokotukset ja samoin influenssa, niin ne on sitten ensi syksyn hommia. Näin. Mä lopetan tähän ja olisiko kenties jollakulla kommentteja? Sanokahan te rokotusihmiset takarivissä, mitä mä unohdin? Odotetaan. No niin. Ulpu Elonsalo rokotusohjelmayksiköstä, hei. Mä oon siis ton rokottaminen sivuston aihe vastaava, mä oon meidän koulutusvastaava ja yksi asiantuntijalääkäreistä. Mä sanoisin oikeastaan tähän sen, että me itse asiassa toivotaan yhteistyötä nimenomaan AVien kanssa. Eli kun meillä on paljon tätä kenttää, joita nyt pitäisi ohjata ja että tehtäisiin sellaista yhteistyötä, että me tarvitaan tämmöinen AVien
tavallaan niin kuin yhteistyöverkosto meidän kanssa tätä tekemään, koska sitä ohjeistamista ja kouluttamista tulee olemaan tosi paljon. Meillä on valtavan paljon valmiiksi nyt jo valmiiksi niin kuin materiaalia rokottaminen sivustolla, ja siihen kannattaa tutustua. Ja muistutan, että meillä on ollut siis tästä lainsäädännön muutoksista jo yksi verkkokoulutus juuri ennen hiihtolomia, eli 16.2. Sieltä on Tanelin ja mun esityksiä. Tiina Jaakola oli Fimealta puhumassa haittavaikutusilmoituskäytäntöjen muutoksista, että ne esitykset on siellä ja diasarjat, että käyttäkää hyödyksi näitä. Koko aika tulee sitten lisää tietoa sinne. Ja vielä sitten muistutan siitä, kun vaikka Taneli sen on jo sanonutkin, niin koska tässä on todella paljon asioita muuttuu ja meilläkin muuttuu ehkä, sanoisinko arviolta, 40-50 sivua, missä pitää tehdä jonkun verran muutoksia, niin me teemme niitä resurssiemme mukaan ja mahdollisimman nopeasti, ja ruotsinkieliset jutut tulee pikkasen viiveellä, mutta tehdään. Kaikki sivut eivät ole valmiit vielä näistä lainsäädäntömuodossa asioista. Milloin me saadaan meidän lastenpuoli jotenkin nyt aktivoituu tässä asiassa hinkuyskejutussa, että niillä on vielä pieniä puutteita asiassa, niin milloin me saadaan se hinkuyskekomponentti jopa vaan TD-rokote sitten ilmaisjakeluna teidän kautta? Onko mitään tietoa? No siis periaatteessa koska vaan. Mutta että jos te kaikki ryntäätte tilaamaan niitä rokotteita just nyt valtavia määriä, niin kun tämäkin hankinta meillä on käynnissä, niin sitten me joudutaan vähän säännöstelemään. Mutta periaatteessa koska vaan, mutta ottakaa nyt huomioon, että puolustusvoimissa annetaan DTAP, eli niin kuin nuoria miehiä ei välttämättä tarvitse rokottaa, ja sitten yläasteella 4-15 iässä annetaan se tehoste, että toki siinä jää paljon rokotettavaa, mutta et ihan kaikkia nyt ei sitten tarvi. Mutta jos sä haluat välttämättä aloittaa ensi viikolla, niin laita tilaus sisään. Kun te ette kerran kysy, niin minä kysyn teiltä, niin mitä te nyt olisitte mieltä siitä, että miten nämä erilaiset lyhytaikaiset kävijät, niin onko teillä siihen jotakin ehdotusta, että millä tavalla me rajattaisiin sitä, että koska se työskentely alkaa muodostaa niin merkittävän riskin, että rokotussuojaa pitäisi vaatia. Voiko siihen asettaa jonkun aikarajan vai vaihteleeko se jotenkin niin kuin toimipistekohtaisesti, että syöpätaudeilla niin päiväkin riittää jo riskiksi, mutta että taas jollain muulla osastolla, niin nyt vaikka viikko tai kaksi, niin ei vielä tunnu missään. Maija on selkeästi tässä nyt haluaa puhua. Niin. Kauhean vaikea kysymys, mutta kyllä kai se on niin kuin laitoksen oma asia aika pitkälle, että miten paljon sinne halutaan sellaisia erilaisia ihmisiä liikkumaan, joista me ei niin kuin tiedetä, että en mä ainakaan niin kuin haluaisi tosiaan sinne syöpätaudeille tai teho-osastolle. Ehkä ne nyt olisi ainakin semmoisia, jotka tulisi mieleen lastenosastollekaan, en ehkä, eihän se nyt semmoinen joku käypäläinen, joka vaan kävelee siellä käytävällä, niin ei se varmaan kauheasti ketään tartuta, mutta jos osallistutaan jotenkin siihen hoitotyöhön, mennään lähelle niitä meidän potilaita, niin kai se silloin on, ja tämä opiskelijaterveydenhuolto, niin se on todella niin kuin monimutkainen juttu, että kyllä meidän talossa mun mielestä niin on ohje, että sinne ei tulla, jos se ei ole keuhkokuvaa katsottu, jos tullaan niin kuin semmoiselta alueelta, ja mun mielestä on ihan samantekevää, kuka sen maksaa. Sehän maksaa aivan hirvettävästi, kun ruvetaan näitä NS-altistuneita kartoittamaan, että sitä laskua aina kannattaisi sille työnantajalle näyttää tai kunnalle, että mitä se tulee maksamaan. Että yksi thorax-kuva voi pelastaa aika paljon euroja. Että en mä olisin aika tiukkakin toisaalta. Okei, Maija on tiukka. Entäs Anni? Eikö mä kysyisin vaan teiltä, että mitä mieltä te olette, että tuleeko tämä vaikuttamaan jotenkin teidän käytäntöihin siitä, mitenkä ohjeistatte teho-osastolle ja syöpäosastolle vierailevaa väkeä, ihan siis omaisia ja muita? Otetaanko seuraava uhri tässä? Kiinnostuneen näköinen.
Tämä oppilaitosten rooli on tässä, se on mulle ihan mysteeri, että mekin on annettu niin kuin kovasti ohjeita, mutta ei me tiedetä, että kuka niitä niin kuin toteuttaa. Ja juuri tämä, että kun sä kerroit, että niille opiskelijoille olisi tämmöinen kortti, jota ne esittelisi, niin en mä tiedä, kelle ne sen näyttää ja mikä se, joku näyttää, joku ei näytä. Että jotenkin mä kokisin, että se vastuu pitäisi olla siellä opiskeluterveydenhuollossa, jos nyt opiskelijoiden rokotuksesta puhutaan. Että opiskeluterveydenhuollon pitäisi, niin kuin, en mä tiedä sitten saako ne sitten ilmoittaa, että tämä on soveltumaton harjoittelija, jos ei ole sairastunut vesirokkoa eikä ota rokotusta, niin esimerkiksi synnytysosastolle tai vastasyntyneiden osastolle. Eikä sellaista ihmistä sinne voi päästää. No siis olet ihan oikeassa, että opiskeluterveydenhuollon pitäisi niin kuin tavallaan arvioida tämä ja todeta, että tämä ihminen on soveltumaton tämmöiseen, mutta että se ei tavallaan poista sitä, että jos opiskelija itse sopii harjoittelupaikan ja kävelee sinne, ja jos siellä harjoittelupaikassa kukaan ei kysy, niin ei se tieto välttämättä siirry. Mutta samalla mä niinku huomauttaisin, että kyllähän tässä niinku valtaosa ihmisistä hoitaa hommat hyvin. Että mä edelleenkään tiedä, että kannattaako tähän ihan hirveätä valvontakoneistoa lähteä luomaan. Ainakin meillä mun mielestäni rekrytointi on se, joka ottaa vastaan nämä kaikki, on ne sitten mitä tettiläisiä tahansa, niin ne kaikki ihmiset tulee sen rekrytoinnin kautta, ja se rekrytointi pystyy kyllä, sitä me pystytään ohjeistamaan, että katsovat, ettei nyt hirveän sairaita ihmisiä päästä. Eikä sillä rekrytoijallakaan oikeutta näitä rokotustietoja saada ole. No tämä menee just niin, että jos opiskelija tai työntekijä näyttää sen, että tässä ne tiedot on, niin se on ihan hyvä. Jos ei näytä, niin sitten se voi kysyä työterveyshuollosta tai opiskeluterveydenhuollosta, että onko tämä nyt oikeasti sovelias. Ja tästä varmaan tarvitaan, jos teillä on yksi tällainen kontaktipiste, joku rekrytointi, niin sehän on hyvä, se on helppo ohjeistaa, mutta että monessa muussa paikassa niin nämä menee ihan suoraan kullekin osastolle tai paikkaan, että ei ehkä ole tämmöistä niin kuin. Lääkärit on ainoa poikkeus, jotka niin kuin, ne eivät mene niinkään läpi. Lääkärit on ainoa. Okei. Mä ehdotan, että pidetään nyt biotauko ja tuossa on kahvia ja ehkä joku pullakin vielä pihalla, niin 10 minuuttia ja jatketaan sitten.